lähdetään etenemään. Jari Tarvainen on ja tässä MHY Uusimaalla metsäkoneurakoitsijana ja vuosituhannen vaihteesta parikymmentä vuotta on tehnyt metsähoitoa, koneellista puunkorjuuta tässä Uudellamaalla. Taas havut uralle ja puut tuonne tien viereen. Tökätään vielä taas tuota latvaa tuohon kuusen juurille. Ennen oli ohjeet, miten toimitaan ja niiden mukaan toimittiin. Ja semmoinen oma soveltaminen niin oli hyvin vähäistä. Monimuotojutut on tullut mukaan. Jätetään paljon enemmän ihan täysin koskematta. Voisi ottaa tuo ison koivun pois, mutta on niin hyvän näköinen, niin siihenpä se saa jäädä. Ja siis toiseksi, kun se tiheikkö tähän tulee, niin tämä saa olla tiuhempi tämä reunakin. On tietysti niitä semmoiset perusasiat, sertifikaatit, metsälait, näin poispäin, mitkä niin kuin rajaa sen perustason, minkä mukaan tehdään. Seuraava taso on se metsänomistaja, jos hänellä, mikä hänen niin kuin halunsa on. Nostetaanko sitä, miten paljon sitä monimuotoisuuden mukaanottoa, koska jos ihan älyttömästi ruvetaan sitä monimuotoisuutta korostaa, niin sitten talous kärsii. Mutta siitä etsitään sellainen hyvä tasapaino. Nyt kun on tämmöinen tilanne tässä, että on vähän hankala tuolta kaataa tuolta tyveltä, ettei kolhita tuota raitaa tuossa eikä vahingossa kaadeta, niin teemme sitä sen tekopökkölle jo tuohon kiinni. Tässä on muutenkin tämmöinen monimuotoinen kohta on. Tämän, niin kuin tämän metän mittakaavassa on monimuotoinen, että tässä on useampaa puulajia ja se jää niin kuin tänne vähän suojaan tuo pökkölä. Kannattaa aina yhdistää niitä juttuja. Tekopökkölä valitaan sellaisista puista, jotka olisi jostain syystä hyödyllistä katkaista sieltä 3 metristä poikki. Esimerkiksi taimi. Jos on hyvä taimi rypäs siellä puun koivu, tyypillisesti koivun tai haavan alla, niin ei haluta tuota niitä taimia, mutta haluttaisiin se koivu pois, niin napataankin se sitä 3 metristä. Saadaan win-win. Ja silläkin on merkitystä, että missä ne tekopökkilet on ja missä ne riistatiheiköt on. Että sillä olisi niin kuin jotain vaikutusta sillä riistatiheiköllä tai pökkelellä. Tässä ei ole mitään muuta. Ei ole mitään aliskasvusta eikä mitään muuta, niin kuin, mihin se voisi se tekopökkile yhdistää. Niin en minä tästä sitä kaadellaan pois napinaa. Tekopökkilöitä kun tehdään, niin kannattaa taaskin se hyöty tuosta ottaa. On vaikea kaataa tuota ritsaa ja siinä on näköjään joku raippakin tuossa tyvessä, niin taas teemme sen tekopökkilön tuohon. Ja äsken tehtiin se latva siitä äskeisestä, niin nyt jätetään tää puu tän. Mä oon yksi osanen tätä ketjua. Jos se ketju olisi alusta pitäen ottaa sen monimuotoisuuden huomioon, niin sitten mulla on niinku pelimerkki. Eli tarkoittaa nyt sitä, että kun aletaan hakkuuta suunnitella, tai oikeastaan jo taimikohoidosta lähtien, jätetään niinku tähän seuraavaan vaiheeseen niitä monimuotoisuuspelimerkkejä. Tiheiköitä, ei raivata esimerkiksi kaikkea aluskasvillisuutta pois. Jätetään taimikonhoidossa koskemattomia kohtia, koska riistatiheikön tekeminen sellaiseen mettään, jossa ei ole siihen mahdollisuutta, niin ei sitä voi tehdä. Pyri sekametsä. Koivusekoitus on se ihan jo taloudellisestikin järkevää. Järeet lehtipuut, niin siis semmoiset, jotka on tarkoitus kasvattaa niin kuin todella isoksi, niin jätä. Järeistä lehtipuista on pulaa. Jätenkin järeistä lahosta lehtipuista. Riistatiheiköt, niitä. Sitten jos täällä on valmiina jotain monimuotoisuudelle tärkeitä juttuja, jotain erikoisuuksia, just niitä kosteita, painanteita, louhikoita, taikka sitten jotain leppäpuskia, haapapuskia, niin jätä niitä. Siinä ne niin kuin pääpiirteet.